Wall Masket perustaja, omistaja ja toimitusjohtaja Petri Karvinen. Sulla tuli sananmukaisesti harrastuksesta ammatti, niin kerro tuosta sun kaaresta tähän päivään. No joskus 90-luvun alussa niin oli itse veskarina, pelasin kakkostivaria tuolla Seinäjoella ja siihen aikaan alkoi maskeja tulemaan markkinoille ja koulupojalla oli vähän vaikeaa hommata semmoinen, niin päätin, että tehdään itse maski. Ja itselleni tein ensimmäisen maskin ja toisen ja kolmannen ja paranneltiin pikkuhiljaa ja siitä se lähti, että kaverit alkoi kyselemään sitten ja joukkuekaverit ja toisista seuroista ja siitä se on lähtenyt omasta harrastuksesta. Ja nyt ilmeisesti on ihan maailmanlaajuista. No joo, kyllä meillä on nyt ihan kansainvälistä toimintaa, että yli kolmannes meidän maskeista menee vientiin joka puolen maailmaa oikeastaan, missä on jääkiekkoa ja salibändyä pelataan. Että kyllä. Teit Tapparan maalivahdeille hienot maskit tähän juhlaotteluun ja tässä kuvassa näkyy nyt Tomi Karhusen maski, niin kerrotko vähän, mikä tämän maskin tarina on? Se sisältää hienon tarinan. Joo, siinä mietittiin ensiksi, kun seuran taholta tuli Hautamäen Aki soitteli ja sanoi, että tarvitsi tehdä juhlaotteluun maski. Ja tuli tietysti vähän viime tingassa, että aikaa oli noin viikko tehdessä. Ja sitten alettiin miettimään, että tehdäänkö retrohenkinen maski Tapparan logolla tai tämmöistä. Mutta sitten se nopeasti kääntyi siihen, että kun perinteet on kumminkin niin pitkät ja paljon hienoja maalivahtia joukkueessa ollut vuosikymmeniä, niin laitetaan veskareiden kuvat siihen maskiin. Ja siinä on niitä parikymmentä pian aikaan on noita veskareiden mestarivuosien maalivahtia tuohon maskiin kuvattu. Ja ilmeisesti se kultainen ristikko kertoo nimenomaan niistä mestaruuksista. Aivan, se on siinä ja ehkä se on tämänkin vuoden tavoite siinä kumminkin. Tulossa on kultaa. Millaista oli tehdä toi maski? Oliko se sulle jotenkin henkilökohtaisesti poikkeuksellinen? No oli se, kun sydämessä on kumminkin aina Tappara sykkinyt, niin on se aina kun tehdään Tapparan maskit, niin niihin kiinnitetään ehkä vähän normaalia enemmän sitä vielä huomioon, että ne tehtiin huolella ja rakkaudella. No miltä se tuntuu konkreettisesti tänään nähdä oma tekele tuolla hienossa juhlaottelussa? Kyllä se sydäntä lämmittää ja toivotaan, että katsojat sen verran pääsis näkemään maskia, että saadaan jotain hyvää kuvaa siitä, että näkee, että millainen se on ja kyllä se lämmittää mieltä.